Dissonaalista tulkinnan vara. Taidehallin Slow-näyttelyssä roikkuu Koivukuutio. Kyseessä on Ilkka Halson teos Koivukuutio. Se roikkuu rakennustelineissä, se on rakennusmateriaali ominaisuudessa, kuutiollinen koivu ja rakennusmateriaali. Tässä huomaamme jo, mitkä asetelmat ovat liikkeessä. Yhtäällä on luonto, koivut, puu, metsä. Toisaalla teknologian lähestymistapa luontoon, suhde luontoon, laskennallinen materiaalimäärä. Halson teoksissa toistuukin usein tällainen teema. Niissä esimerkiksi ikään kuin museoidaan metsää turvaan teknologistuvalta maailmalta. Mutta voimme nyt kysyä, onko puu vain kuutiollinen puuta? Onko se pelkkää materiaa, laskennallisia yksiköitä? Puuta on toki aina käytetty materiaalina, mutta vasta nyt se on laskennallinen, matemaattisesti ja taloudellisesti ja teknologisesti hallittu suure. Se leijuu ikään kuin ideoiden maailmassa. Kuutio onkin yksi Platonin 5 peruskappaleesta, 5 geometrisestä kappaleesta. Tässä kuutio todellakin leijuu. Se on tilateos. Se leijuu, se hallitsee taidehallin suurta salia. Se näkyy myöskin käytävän päässä. Se hallitsee tilaa. Tällainen tilanhallinta, tilateosten tapa hallita ympäristöään on tuttu minimalismista, tilataiteesta, installaatiosta, ympäristötaiteesta. Mutta tässä on erityistä vielä se, että tämä tilanhallinta on selvästi jännityksellistä, koska se valtava paino, 100 tonnin paino, on murskaantumaisillaan lattiaan. Se roikkuu, se on jännitetty, kettinki on tiukalla. Tämäkin on taidehistoriasta tuttu teema. Barokin lihalliset enkelit saattoivat roikkua maalauksen yläreunassa, esimerkiksi Caravaggion teoksissa. Tai sitten toisaalta Alberto Giacomettin 1930-luvulla tekemä teos Pidätelty pallo on myöskin telineissä ja se roikkuu pidäteltyyttään. Taidehallin näyttelyn teema onkin hitaus, pidättyneisyys. Tähän viitataan toki sellaisella yleisellä ajatuksella, että teosten tekeminen sinänsä on vienyt aikaa tai niiden parissa pitää viettää aikaa, ei saa edetä liian nopeasti. Mutta tässä yhteydessä tämä slow-sana tuo tai kärjistää esille sellaisen hetken jännitteisen vaikutelman. Teos tosiaan valtaa ympäristönsä ja katsojat tanssivat sen ympärillä normaalia näyttelykäyttäytymistanssiaan. Se on tietynlainen rituaalin keskipiste, kenties jopa uskonnollinen keskipiste, joka tuo jälleen näkyviin sen, mikä on nykymaailman uskonnollinen lähestymistapa. Jälleen törmämme teknologiaan ja talouteen. Jopa omassa kävelevässä ruumiissamme me ikään kuin keräännymme rituaaliesineen ympärille. Rituaaliesine on kuutiollinen koivu. Taloutemme perusta. Tällä tavoin katsojan katseessa on mukana hänen liikkeensä
ja myös ääni, kenties sellainen rytminen musiikki, joka rytmittää askelten ääntä. Tässä tapauksessa tämä rytmi on myöskin koneiden rytmi, rakennustelineiden rytmikkyys, visuaalinen rytmikkyys, niiden kilahtelu ja kolahtelu, ketjujen kilinä, joka kahlehtii korvamme, on mukana katseessa. Me olemme kyborgeja. Me olemme robotteja, jotka tanssivat. Minä olen kone. Tai minä olen nyt metsässä, parhaillaan tämän teoksen äärellä. Minä olen oman aikani metsässä. Olen aikauteni todellisuussuhteessa. Meidän luontosuhteemme on ihan metsässä. Päin puuta, kirveellä olisi töitä. Voi kysyä, miten kauan ihminen luulee pidättelevänsä luonnonlakeja. Tässä tapauksessa painovoimaa, mutta myös ekologisia luonnonlakeja. Me rukoilemme, että kuutio ei vielä romahtaisi, että se kestäisi meidän elinaikamme tuolla ilmassa, teknologian kannattelemana. Mutta milloin kuutio romahtaa? Tai voimme sanoa post-reminissentti on temporaalista kompositiosta tulkinnan vara.